No niin, morjes. Meillä on siinä pieni potilas. Rellu. Tuolla on tommonen ongelma, että ei tee mitään. Ei käynnisty eikä mitään. Varma vika on tosalla. Tää starttimoottori siellä, mutta joo, se on aika hyvässä paikassa siellä. Ihan siellä takana. Mutta mä koittan jotain valoa saada. No niin, nyt on saatu valoa siihen ja joo, ei sitä kyllä oikeesti näe, mutta sen ihan siellä alalla sai välissä, mutta mä purkan se sit pois ja katsotaan sitten sen jälkeen uudestaan. Joo. Voin vähän katsota se ja ihan tonne sinne alas. Periaatteessa täytyy kaikki sit etes purkaa. Tämä imujuttu ja noitsi kaikki ja sitten tämä pohjasuojake. Pääseksi ihan hyvin käsiksi tekemään töitä. Joo. No niin. Onneksi tää tuli aika helppo pois. Ei ollut mitään ongelmaa. Näetkö nyt vähän parempi tonne? No ei saa viinä mitään. Mut siellä se on. Tää täytyis nyt irrottaa ja vaihtaa sitten tämä uuteen vastaan. Katsotaan. Mä nyt purkan vähän enemmän sit vielä ja katsotaan sitten. Pääsisikö siis vähän parempina. Tai kyllä mulla varmaan täytyy toi autoakin nostaa ihan ylälle vielä. Se täytyy pohjasuojakin pois ottaa. No niin, tää alkaa vähän parempi näkee. Kato. Ei vieläkin näe, mutta joo, sai siellä se on. Vähän näkee, kato noita johtoit sitten. Mut kyllä kai nyt täytyy seuraavaksi pohjasuoja irrottaa, että näkeekö tohon alas vähän parempina. Ei mitään, mä nostan auto ylälle ja pistä pukit alas ja katsotaan sitten. No niin. Kyllä kai se pitäisi nyt olla turvallinen. Ei ainakin varmaan niska tippu nyt tää kerta. En mä tiedä mitä seuraavaksi sitten, kun irrotetaan tämä pohjan suoja ja katsotaan sitten vähän parempina. Mutta tosiaan siellä se on. Ei sitä nyt näe kunnolla, mutta tommonen mötökkä. Jep. Ei mitään. Mä irrotan seuraavaksi pohjasuoja sitten. Katsotaan sitten, että näekö siis parempina. No niin. Siinä se on. Tää tuli aika helpot pois. Katsotaan, näekö me nyt sitä starttimoottorit. Ja näkee. Katso. Tossa se on. No niin, nyt se valo vähän tekee huonoksi sitä hommaa, mutta siinä se on. Mutta täytyykö saada tämän sit pois vielä. Mutta no. Sitten tosiaan täytyykö toi, eikö se tämä moottori kiinnikkeekin vielä vaihtaa? Tai onko se vaihelaatikko? Kyllä kai se vaihelaatikko on varmaan. Tässä on vaihelaatikko ja tossa on nyt se startti. Ei mitään. Irrotetaan startti ja katsotaan sitten. Tuolla se startteri saa irti tosta. Kun et. Katsotaan.
Saaks mä vähän parempi näyttää? Kato, siellä se on. Mennään nyt tonne alas. Ja tattataa. Siinä se on. Nyt kun vähän näkee, ettei siinä ole oikeesti mitään tilaa. Mistä se sit nyt pois saata? Mutta. Kyllä kai me se sit pois saata. Ei se nyt tonne ainakin jäännä. Mut aina kun tuntuu, että onks niinku jotain jätettyisnestet siellä päällä tippuna. Katsotaan. Se saaks olla niin märkä. Mutta ei se pyöri ainakin, kun sä käynnistät autot. En tiedä. Tää siinä voi olla. Oho. Tai saatana pöly tippu. Onneksi on me tossa. Ihan pränikki otettavassa. Ei mitään. Mä koittan se saada nyt seuraavaksi pois sitten. Oho. Kato. Se on vähän jäähari. En tiedä mistä se on tullut nyt. Täytyy vähän katsoa, mutta joo. Mutta ei mitään. Mä irrottaa se kokonasti sieltä seuraavaksi ja katsotaan sitten, näeks me siellä mitään vikää. Tänne kyllä tääkin vähän. En tiedä. No, ei mitään. Mä irrottaa se vanha sieltä ja katsotaan sen jälkeen. No voi perunat. Kun niinkö keksit systeemin. Ei saanko ne johtaa niin lyhyt, että ei ole mitään muuta mahdollisuutta. Saatan ei irtina. Tässä sitten kääntää ne kaikki pois, mutta tuntuu, että tää on sitten tämä plus virtajohto ja sitten onko se joku maanto? Mikä muu johto se siellä ylällä on, mutta yksi on vielä ylällä. Mä en tiedä mistä se taas sieltä irti saa. No onneksi tänne menee se pieni 10-millinen lenkkiavain. Oi hitto. Ne kamerani pois siltä paikalta. No. Täytyy nyt nämä 2 johtoa irti tosta ja sitten täytyy se jostain väliltä pois saada. Ei se ainakin sinne ylälle mahtu. Mä luulen, että jos se tästä väliltä tuleeks. Tai sitten jos mä saaks se tänäyttö sinne johonkin tonne. Sitten voiks olla, että sä saat tosta. No. Ei se mitään. Katsotaan. No niin. Nyt mä sain se irti sitten. Jumalauta. Joku 15 minuuttia. Mutteri kanssa, jos on vielä tommonen. Jos on nyt saaks parempi näyttää sitä. Se on niinku tommonen. Se on niinku pyöri ja sitten se ei pyöri. Täytyisikö tää laittaa ihan normaalisia, että otaks vaan tämä pois ja pistääks seuraava ihan kunnollisen mutteri tonne. Onks varmaan vähän helpompi. Mä koittaa vähän lähemmän suunnata. Noniin. Ei se kamera nyt ottaa. Tommonen. Niin ja sitten meillä on kato yksi johto on vielä siinä ylällä. Tossa.
Mikä tämä voi olla sen? Onko se sormella nyt kun kosken tuntuu 9 millinen olevat? Olisiko sitä vähän niinku käännetty tossa, että onko se parempi sitä irrottaa? Tää on kyllä aika perseestä. Ei no, aika huono sitten. Ei se varmaan näin sano. Katsotaan siellä se on. Ei se on siellä ylhäällä. Mä en tiedä mistä tonne pääsee ainakin. Joo, tässä se on. Aika pieni se tuntuu olevan. Saisiko se toisessa katsoa? Mikälainen se on tossa? Kun tämä oli se plus. Tää mä irrotin just. Sen kato tämä. Eikö tää on 9 tai 8 tekevä? Katsotaan. Ai joo. Se on 8 joo. 8 se on. Mut mistä mä nyt tämä siinä välillä saa vielä? Joo. Ei se mitään muut saa, kun täytyy mennä vaan koittamaan. Tosiaan. Ei mä sitä ennen pois saa, jos mä en oo irrottanut yhtä kaapeliselta vielä. No. Tää yksi on irti. Jos se toinen kaapeli saa pois, siis täältä kyllä vähän mietin, että mistä se moottori sit tulee. En mä nyt tätä kannakkeetta alkaisit irrottamaan ainakin. Eiks tän, joo tän veto-akseli. Mutta jos tätä vähän auki otaks, kyllä varmaan se sitten mahtuu hyvin. Mä en tiedä, on yksi muu juttukin tiellä vielä. Täytyy tämäkin pois ottaa ennen, kun se moottori tuossa tulla. Mut joo, ihan tosiaan täytyy tuolta ylältä se yksi kaapeli vielä ottaa irti. Sitten olisiko tännekin jotain tehty? Kun se hyppii sen koko ajan näin. Pitääks olla tossa kiinni näin, mitä näin? No. Joo, ei mitään. Mä koittaa se toisen sit vielä irrottaa. Katsotaan sitten. No niin, kattooke. Mä sain vähän nyt käännetty moottori sen välillä. No ei se ainakin nyt näin pitääksin olla, mutta en mä tiedä. Kyllä kun tosta näkee vähän, että joku hammas on syönyt. Pitääkö zoomata vähän parempi? Kato, jos tästä näkee. Jotain on niinku irtonut sieltä. En tiedä. Mut tosiaan siellä se on. Sit näkee. Tämä pieni. Tämä. Mutta toi kaapeli, mitä vielä menee, tää täytyy saada irti, kun se on joku maantuskaapeli tosta. Ja jos tämä on irrotettu, siis pitääks tosiaan se tulla sit pois? Siis on se moottori pois otettu ja siis ei olekin mitään muut, kun täytyykö vaan uusi laittaa siihen tilalle ja kokeiletaan sitten uudesta. Totta kai sen voi olla joku sulakkevikakin, mutta katsotaan sitten se sulakke, kun tää uusi moottori on laitettu siihen paikalle. Sitten näkee vähän parempi. Oh. Joo. On aika pieni kone, mutta ei oo niinku yhtä oikeesti tilaa sen mitä tehdä. Täytyykö tämäkin vielä vaihtaa sit se tai kannakke, mutta no. Tää on sitten seuraava homma, kun tämä on siinä vaihdettu ja irrotettu. Mut no. Ennen täytyy se pois saada ja katsotaan sitten sen jälkeen, että saaks me se uuden siihen tilalle.
Toivottavasti saa. No, jos se vanha sit nyt näin pois tulee, kyllä mä luulen, että saa sille uudenkin näin siellä tilalla. Täytyy vaan sitä vähän varovaiselta sitä uutta laittaa. Mut joo, ei mitään, me irrottaa se viimeisen kaapeli sieltä ja sitten tosiaan pitääkö se pois sit tulla. Joo, ei sieltä alapuolelta onnistu yhtä mitään. Mutta mä sain nyt se näin, että kato. Oho. Tosahan se on. Mulla on paljon helpompi sitä nyt täältä irrottaa kuin toi plusjohto. No, en tiedä, olisiko saanut se plusjohtokin näin, mutta en mä tiedä. Mutta ei mitään nyt joku tommoseka. Täytyy vaan jatkovarsisia laittaa ja kyllä kai se sitten tulee sieltä. No niin. Nyt on kaikki irti sieltä. Ei oo aina mitään johto siellä kiinni. Nyt on seuraava operation, niin saata tämä pois sitten. Nyt on kaikki nämä kaapelit on irrotettu. Niin. Tuleeko se nyt ihan tosta näin? No mihin kai se tulee? Eitä. Mistä? Väliltä se voiks? Oho! Tää helvetti. Kato. Näin helppo se oli. Vähän lämmittätäkin. Ei oo niin kylmä. Kato. Siinä se on. Joo, en tiedä. Jotain jännä kun... Tämä vähän valoa tänne. No. Se puhelin ottaa nyt kun... Kato jotain oleks niinku syönyt. Tästä. Se ihan uusi. Tää vierä. Ai, ei ole syönyt. Kyllä kai ne tulee ihan samanlaiset. Mut siinä on vanha. Siinä on uusi. Aina pränikki näyttää ihan hyviltä. Täytyykö... En tiedä mikä siinä sitten se ongelma voisi olla, että se ei toimi. No en tiedä. Liikkuuko tässäkin se näin? Ja mitä tuolla on käynyt? Joo. Eikös mitään? En tiedä. Ensiksi täytyykö nyt vähän kyllä puhtistaa sitä sitten. No siinä on nyt se plussa. Oho! Mitä helvetti siinä on käynyt? Onko niinku palannut? Oho! Pikku velle, että se moottori on kunnossa sitten. Siinä on vaan joku juttu käynyt. Että mihin? Jaa, kato. Voisiko olla, että se on osunut johonkin tonne? Johonkin pakoputkesarja vasta tai...
Oi. Tästä tulee sitten toinen operationikin vielä. Tämä liikkuu. Mulla on se 10 millin. Joo, eikö se mene? Se menee 13. Tätä vähän auki. Minua kiinnostaa, että liikkuuko tämäkin. No ei mitään, mä ottais auki. No niin, nyt se on auki, mutta tää ei liikku niinku yhtä. Ja sitten se toisella. Olisiko siinä se vika olla, miksi se ei toimi? Että kun välillä se sai virta, siis se käynnistys, mutta se oli varmaan jossain asentossa sitten. Ei se kyllä mun mielestä pitäisi näin liikkua, mutta no kun täällä on se tommonen prikka. En tiedä. En osaa sanoa, mutta kun tässäkin on se. En tiedä. Mutta kaapeli kyllä. En kai se pitääks näin näyttää. Kattokaa. Joo. Kyllä se menee kaapelivaihto hommaksikin vielä sitten. Tätä tämäkin uusita. Joo. Joo. Ei siis mitään, mä luulen, että tää homma on jäänyt tähän paikkaan ja tällä tämä asia niin sitten saatakaa nyt uusi. Kun tää on ihan palannut sen. En mä usko, että se nyt mitään hyvää on, että voi olla, että sen takia se ei olekin kunnollisesti toiminut. Sitten meillä on muutama hommakin välillä jäänyt, että tämä joku ratin juttu. Täytyy sitten laittaa vielä. Ja siinä on siis tällaisen moottori kiinni. Saanko mä se sitten näin irti? Eikö siinä ole mitään? No niin. Tämä ihan uusi pränikke. Mut joo. Tää homma jää nyt tähän sitten ja katsotaan sitten seuraava kerran. Ei alka varmaan ennen laittamaan sitä moottoria sinne, kun tämä kaapeli on uusittu, mutta nyt mulla ei oo sitä kaapelina. Täytyy käydä hakemassa ja sitten katsotaan uudestaan. Joo. Ei kyllä oo, juu. Mä nyt vähän mietin, mutta ei oo kyllä mulla missään sitä. Muuten oleks voinut laittaa sellaisia vaikka saman tien, mutta siis täytyy taas katsoa, että mistä se tulee. Kun mä luulen, että se sit tosta akkulta varmaan menee. En tiedä, millainen noista se voiks olla. Se voi olla vaikka, että se menee jostain tosta. Se voi olla, että sen tämäkin. Tai sitten tämä. No enkä, mä luulen, että sen toi, jos kun tää menee tosta tonne. Tästä tosta. Juu. Kyllä kai se tämä on. Mut joo, ei kyllä sitä saa käyttää enää. Joo. Kato mikä hommi siitä tulee. Ei se paha. Katsotaan seuraava kerran. Sitten kun mä saan sitä kaapelisia hommattu. Että siis jätkättää sitä. Että kyllä kai se tämä jäänyt tänne. Ja jos tykkäisit sitten totta kai pistä tilaavalle kanavalle.